No siinä ihan alkuslaideilla oli se kuva, missä mä ja Leena oli, meidän selät oli siinä näkyvillä ja me oltiin laitettu siihen ne 5 kohtaa, mitkä meidän mielestä on ehdottomasti, mitkä kuuluu semmoiseen niin hyvään kohtaamiseen, motivoivaan kohtaamiseen. Niin yksi niistä oli tämä motivaatiotekijät ja niiden ymmärtäminen. Ja me ollaan niin Oppo Coachingissa tämän työkalun äärellä oltu heti alusta lähtien meidän ekasta yhteisestä vuodesta saakka, niin tämä motivaatio nousi aika nopeasti jo keskusteluun aiheeseen. Ja kuin mä itse 2012 sain tämän työkalun käyttöön ja sain Steven Rice, joka kehitti tämän työkalun, niin sain 200 kappaletta tämmöisiä nuorten motivaatioprofiileja ja mulla syttyi hirvittävän monta lampua päähän heti, voi sanoa ekan päivän aikana, kun mä lähdin nuorille näitä tekemään. Mä tajusin, että tämähän on se työkalu, mikä multa on puuttunut. Eli alkoi tulee vastauksia niihin kysymyksiin, mitä mulla oli ollut vuosikausia. Että miksi joku motivoituu, miksi joku ei motivoidu. Tai tuli ymmärrystä siihen, että jos joku sanoo, että no ei mua kyllä motivoi oikein mikään, niin tämähän ei pidä paikkaansa. Niin kaikilta meiltä löytyy 16 motivaatiotekijää. Ja tämä on tutkittu tieteellinen menetelmä, ja me voidaan, joka ikinen läsnäolija tässäkin meidän nyt webinaarissa, niin teillä jokaiselta löytyy 16 motivaatiotekijää, mutta se intensiteetti, se on yksilöllinen, ja tämä voidaan saada samaan profiiliin. Ja tämä on sellainen työkalu, mitä on koko aika tutkittu jatkuvasti, ja tämä on globaali työkalu, Steven Ricen kehittämä. Ja me Leenan kanssa käytetään Oppo Coachingissa tätä todella monenlaisissa tilanteissa, ja varsinkin siinä kohtaa, kun on joku tämmöinen elämän solmukohta, joku uravalintaan liittyvä tilanne tai jokin jumitilanne, niin me päästään tästä motivaatioprofiilista todella nopeasti, riippumatta siitä, ollaanko me tunnettu tätä asiakasta 0 minuuttia tai 10 vuotta, niin tämä on se työkalu, että me päästään saman tien liikenteeseen. Nyt kun me puhutaan tästä työkalusta, niin me puhutaan niin kuin motivaatiovalmentajina siitä työkalusta, mitä me hyödynnetään, joka on siis maksullinen työväline, mutta tätä motivaatiotietoutta voi kuka tahansa käyttää ja hyödyntää kaikessa ihmisten kanssa tapahtuvassa vuorovaikutuksessa. Et me voidaan tulla tietoiseksi siitä, että ihmiset toimii eri tavalla johtuen ehkä siitä, että heidän motiiviensa intensiteetit on vaan niin kuin eri suunnissa. Kyllä. Ja tässä meidän kirjassa esimerkiksi ollaan käyty 16 sivua, ollaan pohdittu tätä motivaatioteoriaa ja eri näkökulmista ja myöskin vähän tuohon tulevaisuusohjauksen työkaluna ja ammatinvalintaan liittyvinä teemoina. Siellä on semmoinen karvalakkimalli, sehän semmoinen itsearviointi tehty siinä, että jos haluaa semmoisen pikaisen jutun tehdä, niin se löytyy siitä. Työnhaussa tätä motivaatiotietoutta itse olen hyödyntänyt sillä, että harvoin on millään hankkeella tai projektilla ollut rahaa teettää niitä motivaatioprofiileja, mutta mä käyn läpi tätä motiivitietoutta asiakkaiden kanssa ja pyrin kartoittamaan sitä, että mikä hänen ajatuksensa olisi. Onko hän vaikkapa sosiaalisesti kuinka motivoitunut, kuinka korkea hänen sosiaalisten kontaktien tarve on, kuinka korkea hänen valtamotiivinsa on, kuinka korkea status, ja sitä kautta pyrkii sitten määrittämään sitä, että mistä hänelle löytyisi sellainen työpaikka, jossa hän oikeasti tuntisi, että ne motiivit kohtaa ne työskentelyolosuhteet. Ja sivujuonteena mainitaan se, että ollaan tosiaan näitä nuorten motivaatiovalmentajia koulutettu, jossa sitten nuorten parissa toimivat, eli 12-25-vuotiaiden parissa toimivat, saa sitten pätevyyden hyödyntää ihan tätä työkalua ja teettää näitä motivaatioprofiileja nuorille, vaikkapa työnhakijoille. Ja sitten jos haluaisi tehdä siitä vanhemmille, niin sitten se seuraava koulutus se on huomattavasti edullisempi kuin tämän meidän käy. No, tässä on nyt tämä herra, kun puhutaan RMP:stä, eli Rice Motivation Profilesta. Eli Steven Rice, amerikkalainen psykologian ja psykiatrian professori. Ja hän
rupesi kiinnostamaan tämä motivaatio ja motiivit 90-luvun alkupuolella. Ja hän huomasi, että aika moni tämmöinen persoonallisuusteoria oli Carl Jungin ajatuksiin pohjautuvia ja aika luokittelevia. Ja Rice itse vähän kyseenalaisti sitä, että voiko sitä nyt näin oikein, että ihminen on joku 4 kirjaimen yhdistelmä tai hän on sininen, punainen, keltainen tai vihreä, että eihän se ihminen nyt ihan noin yksinkertainen kapistus ole, että hän on niin paljon monimuotoisempia. Hän teki havainnon, että koskaan ei oltu ihmisiltä kysytty itseltään, että mikä sinua motivoi. Ja niinpä hän lähti sitten tutkimaan oman tutkimusryhmänsä kanssa näillä 3 kysymyksellä. Eli tämä on maailman ainut empiirinen motivaatiotyökalu. Mikä sinua motivoi? Mikä sinulle on kaikkein tärkeintä? Mikä tekee sinut onnellisimmaksi? Ja 2500 ihmistä USAssa ja 1000 Euroopassa ja Japanissa vastasi tähän kyselyyn. Ja sieltä heidän puheestaan sitten ruvettiin valkkaamaan näitä motiveja. Ja yli 400 erillistä motiivia sieltä löytyi. Sitten ruvettiin laittaa samankaltaisia motiiveja nippuun. Ja lopulta löytyi 16 elämän perustarvetta. Ja meiltä kaikilta löytyy nämä 16. Mutta se intensiteetti vaihtelee. Kuinka korkealla tai matalalta ne tarpeet löytyy asteikolla -2 + 2. Niin tämä tekee meistä kaikista yksilöllisen. Ja sitten kun näitä 16 laitetaan samaan kuvaan näin, niin voin sanoa, että mäkin ollaan Enan kanssa varmaan yli 1000 profiilia tehty yhdessä, niin ei kyllä löydy 2 samanlaista, eikä tule löytyä. Ja tässä teoriassa motiivi-sanan synonyyminä voitaisiin periaatteessa tarvesanaa käyttää. Että puhutaan elämän perustarpeista. Tässä ne on ne 16 elämän perustarvetta. Jos olette tuolla LinkedInin puolessa, niin me otetaan mielellään vastaan verkostoitumiskutsuja ja mulla on siellä menossa maanantaisin tämmöinen motiivien maanantai. Taitaa olla nyt tänään osa 8/16, missä mä vähän esittelen näitä motiiveja tarkemmin. Mutta siinä ne 16 on nyt, mitkä pääsi jatkoon. Ja tosiaan ollaan useita satoja nähty näitä erilaisia motivaatioprofiileja. Ja jos miettii vaikkapa uravalmennusta, niin kuinka olennaisen tärkeää tietoa näistä motiiveista voikaan saada, sit, jos lähdetään miettimään sitä, että vaikkapa sitä, että mistä löytyisi minulle se työ, jossa kokisin innostuvani. Kuinka sanotan omaa osaamistani työnantajalle ja miten minä voin hyvin elämässä ja työelämässä. Niin ne hyvin usein meillekin, kun tulee vaikka sanotaan, että asiakas on irtisanottu tai on ollut pitkään työtön, niin kun lähdetään miettimään hänen aiempaa elämäänsä, niin siellä usein on semmoisia tekijöitä, jotka tuntuu, että ne kaihertaa jostain syystä, tai tuntuu, että tällä hetkellä työssä ei kaikki ole kohdallaan. Sitten jos me saadaan tehdä tämä profiili, niin sieltä löytyy vastaus, mikä siellä kaihertaa. Vaikkapa, että joku motiivi ei tule toteuduttua, tai sitten, että on koko ajan niin kuin siellä vähän niin kuin siellä väärässä laidassa siellä omassa työssä, kun pitäisi oikeasti olla tuolla. Ajatellaan vaikka konkreettisimmillaan, että ihminen, jolla on matala sosiaalisten kontaktien tarve, eli hän kuormittuu muista ihmisistä ja mielellään viihtyisi ihan yksinänsä, niin hän on päätynyt semmoiseen työhön, jossa hän joutuu koko ajan verkostoitumaan ja olemaan esillä ja sosiaalinen ja olemaan niin kuin vuorovaikutuksessa, niin sehän kuormittaa häntä. Eli tässä elämän perustarpeen teoriassa on kyse siitä, että mikä meitä energisoi ja lataa, ja mikä taas meiltä vie energiaa, minkälaiset olosuhteet. Ja sitten taas toisinpäin napataanpa tuosta, että jos onkin henkilö, jolla on korkea sosiaalisten kontaktien tarve, ja sitten hänellä muuttuisikin työolosuhteet niin, että hei, että no niin, nyt meillä siirrytäänkin kaikki etätyöhön, ja meillä ei olekaan enää yhteistä konttoria, niin vaikka se työ olisi periaatteessa sama ja vastaisi koulutusta, mutta jos se sosiaalinen verkosto lähtee siitä ympäriltä, niin voi olla, että ihminen ahdistuu siitä. Että missä ne on ne energisoivat työkaverit näin, että mä kaipaan niitä ja ikävöin niitä, en mä jaksa tällaista työtä. Ja tämä on niin kuin hirveän olennainen asia siinä, että kun lähdetään miettimään sitä jotain koulutusmahdollisuutta, niin me ollaan niin kuin Leenan kanssa
siirtyä tämmöisestä niin kuin koulutuspolkuajattelusta enemmänkin tämmöiseen niin kuin olosuhdeajatteluun. Eli ihminen kun tunnistaa ja tunnustaa, että hei, nämä asiat mua motivoi, nämä mua energisoi, niin se varsinainen itse koulutus jääkin vähän niin kuin toiselle sijalle, vaan että hän itse sanottaa, että hei, mä tarvitsen sellaisen ympäristön, missä toteutuu mun sosiaalisten kontaktien tarve ja myöskin tuommoinen vaikka matala riippumattomuuden tarve, mä haluan yhdessä tekemistä ja sitten siinä voisi vielä olla matala vallan tarve siellä, eli mä en halua mitään esimiesrooleja, mä haluaisin selkeän työn, mitä mun pitää tehdä, niin ihminen alkaa sanottaa niitä ja silloin me ruvetaan niin näkemään eri tavalla niitä työllisyysmahdollisuuksiakin. Ei ole pelkästään vaan, että sä oot käynyt vaikka nyt ton tietyn koulutuksen ja nyt vaan sieltä alalta pitäisi löytää töitä, vaan se aukeakin se viuhka paljon laajemmin. Ja silloin kun ihminen tunnistaa, tunnustaa, ottaa vastuuta niistä omista motiveistaan ja sitten toimii, niin asiat lähtee taas nytkähtää enemmän eteenpäin. Meillä on vahvassa sellainen ajattelumalli nuorillakin edelleen tänä päivänä, että tämä on nyt hyvin karrikoitu esimerkki, mutta tämä tulee vastaan tosi usein, että lääkis, oikis, kauppis. Siinä on ne vaihtoehdot. Tai poliisi, sairaanhoitaja, opettaja. Ne on vaan ne tietyt vaihtoehdot. Ja nyt tosiaan tällä olosuhdeajattelulla lähdetäänkin pohtimaan sitä, että minkälaisia asioita siellä työssä pitäisi olla, jotka vetää mua puoleensa ja kiehtoo ja kutsuu. Ja mitä taas mä tunnistan, että tämä ei ole mua varten. Ja näitä voisit sanottaa myös työhakemukseen ja CV:hen ja myös työhaastattelussa työnantajalle. Ne on tosi tärkeitä tietoja. Mun mielestä tänä päivänä ehkä se kaikista tärkein työelämätaito on kyky kertoa omasta osaamisesta, tunnistaa oma osaaminen ja tunnistaa omat motiivit ja vahvuudet ja kertoa niistä työnantajalle. Ja sitten jos me ajatellaan sitä, että tässäkin meitä nyt on 100 tyyppiä, kun meitä on, hei, nyt on 62 on linjoilla, niin, jos me ajatellaan sitä, että kuinkahan monella eri koulutustaustalla tässäkin hetkessä meitä on nyt yhdessä kasaantunut, ja kuinka moni meistä tiesi synnynnäisesti, että minä haluan juuri tämän koulutuspolun käydä elämässäni. Aika harva, niin siellä voi olla sosiaalialan osaajia ja kasvatusalan osaajia, yhteiskuntatieteilijöitä tai mitä vaan täällä voi olla linjoilla. Mutta kuitenkin me ollaan päädytty aika samanlaisiin, suht samanlaisiin niin kuin työtehtäviin. Niin tämä on niin taas semmoinen, että hei, te ymmärrätte, että jokin tässä nyt kiehtoo. Siellä on ehkä auttamisen tarve tai siellä on tarve olla ihmisten kanssa tai tarve saada ehkä säännöllinen työ tai mitä se onkaan. Tai joku on projektissa ehkä työn vaihtelevuus kiehtoo. Niin mitä ne on ne tekijät, miksi mä olen päätynyt tänään tähän, missä olen? Ja myöskin tämän niin kuin näkökulman miettiminen, että kuinka yhteiskunta on muuttunut viimeiseen vaikka 20 vuoden aikana, ja kuinka se tulee muuttumaan seuraavan 5 vuoden aikana ja 10 vuoden aikana, se on ihan valtava se muutos. Ja mä myöskin opinto-ohjaajana olen niin kuin kömmähdellyt tähän tematiikkaan, eli mä olen niin kuin aika lyhytnäköisesti ohjannut vähän niin kuin koulusta kouluun. Ja sitten onkin saattanut olla, että sitten kun me ollaan mietitty sen opiskelijan kanssa, että no hei, sitten se olisi toi linja tuolla koulussa, niin koko koulu, sitä ei enää olekaan. Se on fuusioitunut johonkin toiseen kouluun. Tai koulutusaloja uusia on syntynyt tai vanhoja on kuollut. Tämä on niin nopeasti muuttuvaa, niin järkevää on mun mielestä ohjata siihen suuntaan, mikä on suhteellisen pysyvää. Eli ne sisäiset motivaatiotekijät, koska ne on suhteellisen pysyviä. Ja oppilaitosmaailmassa on selvästi nähtävissä nyt myös tarvetta sellaiseen muutokseen, että koulutusohjelmia rakennellaan nimenomaan tähän tämmöiseen kouluttautujien osaamisesta kumpuavaan. Ei välttämättä edes tiedetä, että mikä sinusta tulee, kun lähdet vaikkapa korkeakoulutukseen, vaan sinä siellä koulutuksessa ollessasi hahmotat, että minkälainen juttu sinua kutsuu ja sitten ehkä päätät, että oletko sosionomi vai tradenomi vai medianomi vai insinööri?
No tässä näkyy pari tämmöistä esimerkkiä. Nämä on nyt vaan ihan randomisti valittu ehkä sillä ajatuksella, että näkee, että miten erilaisia nämä motivaatioprofiilit voi olla. Ja tässä ei ole kyse sellaisesta työkalusta, jossa me katsotaan, että aha, sinä olet tuollainen, vaan ihan koulutuksen käyneen ja asiaan vihkiytyneen ammattitaitoisen motivaatiovalmentajan kanssa puretaan tämä profiili niin, että joka ikinen palkki tuolta käydään läpi ja asiakas sanottaa. Eli asiakas kertoo, mitä hän itse on mieltä ja mitä hän ajattelee siitä intensiteetistä kunkin motiivin kohdalla ja miltä se hänestä tuntuu ja mitä ehkä oivalluksia ja esimerkkejä hänen mielessä heräsi sitten aina kyseiseen motiiviin liittyen. Ja sitten lähdetään sen jälkeen pohtimaan, että no mitäs tällä tiedolla nyt tehdään. Et nyt kun sulla on tällaiset motiivit, niin kuin Mariana tuossa äsken sanoi, että saattaisi olla vaikka matala, tässä on nyt tämmöinen matala valtamotiivi, niin hän kaipaisi ehkä semmoisen selkeän työnkuvan ja ei välttämättä semmoista roolia, missä hän on päättämässä muiden puolesta asioita. Varmaan jonkin verran vaihteluhalua siellä, mutta sitten toisaalta stressiherkkyyttäkin, että näitä vähän katsotaan sille ristiin ja rastiin, mutta tuosta nyt vaan saatte kuvaa, että minkälainen se motivaatioprofiili voi olla. Ja hauskaa on niin se, että saa tällaisen motivaatioprofiilin, niin yksi tyypillisimpiä kommentteja on se, että siinä, että siis tästä kuvastako sä tämän kaiken näin? Että miten tämä yksi kuva voi niin kuin kertoa näin paljon? Ja se on aika hieno palaute siinä. Ja itsekin, niin kuin, kun aikaisemmin ohjaajana mulla oli sellainen ajatus, että mulla pitää olla pitkä ohjaussuhde siihen mun asiakkaaseen tai siihen nuoreen, että ennen kuin mä voin aidosti ohjata, niin mä oon saanut tiputtaa sen ajatuksen kokonaan pois, koska tässä päästään hirveän nopeasti ja todella syvällisesti ihan siihen ytimeen. Ja nuorten puolella varsinkin tuolla nuorten motivaatiovalmentajat on antanut sellaista palautetta, tai se tulee toistuvasti meidän korviin, että kylläpä päästiin syvälliseen yhteyteen, tai päästiin puhumaan syvällisistä asioista nuoren kanssa, mikä on aika mielenkiintoista. No, nyt vähän tämmöisiä kiteytyksiä sitten tähän teemaan, että kuinka motivoin asiakasta. Useinhan se motivaation puute on kytköksissä näköalattomuuteen, epävarmuuteen, itseuskon puutteeseen ja toivottomuuteen. Kun tulee asiakkaita, jotka on ollut sanotaan vaikka, että 7 vuotta työttömänä. Voi olla, että tulee meille moniakin sellaisia asiakkaita, joilla on ollut vaikka 2 korkeakoulututkintoa tai vaikka tohtoriksi väitely jossain kohtaa ja on silti työttömänä aika tämmöisillä marginaalialoilla monesti. Niin se on niin kuin käsin kosketeltavaa se toivottomuuden tunne. Ja asiakkaalta herkästi sellaisessa pitkässä työttömyydessä katoaa kosketus siihen omaan osaamiseen ja pätevyyteen ja katoaa myös ajatus siitä, että niin kuin kelpaisi jonnekin. Ja sitähän siinä lähdetään rakentamaan, että alkaisi niitä näköaloja löytyä. Ja ne keinot on sitten moninaiset. Sopivalla tavalla ja yksilöllisesti annosteltuina. Tietoinen näköalojen etsiminen. Lähdetään vähän maalailemaan, että mitä kohti voisi tässä tilanteessa kulkea. Toivon ja kipinän herättely. Ei tietenkään mitään semmoisia suurten pilvilinnojen rakentelua, että vähän niin kuin media antaa ymmärtää, että ihan kuka tahansa voi tehdä ihan mitä tahansa sen, kun vaan haaveilet ja universumilta pyydät. Vaan sellainen, että mikä on mahdollista tässä hetkessä. Mikä sinussa oleva vahvuus, ominaisuus, taito, rooli on sellainen, josta me voitaisiin lähteä ammentamaan edes jotain. Ja tämä ei tapahdu pelkästään niin, että me kysytään, että no hei, kerro sun vahvuuksista, tai mitä sä osaat, tai mistä sä unelmoit. Ne voi olla aika isoja kysymyksiä sille ihmiselle, jolla on aivan tyhjää ollut kaikki viimeiset vuodet. Ja silloin me tarvitaan niitä erilaisia keinoja, jolla saadaan edes jotain asiakkaasta irti. Ja usein se on niin kuin hieno hetki, kun sit siinä
tilanteessa se asiakas on tehnyt vaikka joku tehtävän tai on käytetty vaikka kuvakortteja tai mikä se nyt onkaan se menetelmä, niin kun se asiakas itsekin niin kun havahtuu siihen, että aivan, että kyllähän minussa tämä ominaisuus on. Kun siihen ei ole saanut tuntumaa moneen vuoteen, niin sitä ei ole muistanut. Mm. Joo, ja just toi, että se usein siellä on sellainen joku jumitilanne, ja vähän se, että ollaan siellä kuopan pohjalla, ja sitten kun itse sitä toistetaan sitä, että täällä mä oon, ja ei tästä pääse mihinkään, ja ei voi nyt sitä, eikä voi tätä, niin sehän vaan menee syvemmälle ja syvemmälle sinne kuoppaan. Mutta että meidän tehtävänä on tuoda siihen jokin uusi näkökulma, tarjota niin kuin siihen, että hei, että ootko miettinyt tästä näkökulmasta, ja niin sen takia on toki kirjoitettu tuo oman näköinen elämäkin, että siellä vähän herätellään erilaisia näkökulmia tehtävien avulla, ja siellä voi olla piirrostehtäviä tai lauseen täydennystä tai jotakin rengasta täältä ne sua kuvaavat adjektiivit tai jotain muuta, että lähdetään vähän niin kuin sieltä kuopan pohjalta pikkasen niin kuin nostelemaan ja katsomaan ne vähän eri vinkkelistä. Ja metaforat on tosi hyviä, ja Leena tuossa kun kuvakortit mainitsikin, niin mä tässä otin kuvakorttipakka. Ei, olisiko pitänyt näyttää tuosta noita sähköisiä? Voi näyttää niitäkin, mutta niin, että joskus joku yksikin kuva voi olla niin kuin erilainen. Ja kun näitä on, no meillä on 74 kuvakorttia tässä, niin kuin näin, niin vaikka sitä, että no mikä kortti nyt kuvaa sun tämänhetkistä tilannetta? No mitä sä toivoisit, että parhaimmillaan tämä tilanne olisi vaikka niin kuin vuoden päästä? Valitse sellainenkin kortti. Ja sitten kun täällä toisella puolella on niin kuin, adjektiiveja, niin näitäkin on siis 74 positiivista adjektiivia, niin valitse vaikka 3 sellaista sun vahvuutta, mitä sä tiedät ihan varmasti, että sulta löytyy nämä. Siellä voi olla hyvinkin erilaisia niin kuin tehtäviä, ja tuossa nyt on noin niin kuin sähköisessä muodossa noi kortit, niin silloin kun me lähdetään jotain kuvan kautta pohtimaan asioita näin, niin heti tulee semmoinen erilainen perspektiivi siinä, että joku toi on hyvä toi tuolikuvakin tuossa. Niin tulee mieleen monta asiakasta. Monta asiakasta, joka mun elämänä on ihan niin kuin tämä tuolikas. Kyllä, tai tämä työttömällä jollakin ollut, että on ihan tyhjää vaan, että kaikuu. Joo, kyllä. Ja sitten tavallaan, että no mitä toivoisi, että se voisi olla. Niin sillä voi olla vaikka no omenat. Tai toi on hyvä, aika usein tulee noin kasvit tuossa vedessä. Että nyt, että tässä että mulla olisi vaikka työpaikkaporukka ja meillä olisi erilaisia osaajia siellä ja mä haluaisin olla osa yhteisöä. Ja aivan erilaisia tarpeita, kun annetaan niin kuin raamit. Ja tämä on aika turvallinen tällainen niin kuin kuva ja kortti, että se niin kuin antaa asiakkaalle itselle tilaa sanottaa just sen verran, kun sanotuttaa. Sitten joskus, kun tulee kysyttyä, että no, miten sä, kun sä kirjoitat itsestäsi työnantajalle, niin minkälaisia lauseita, että saanko mä nähdä jonkun sun työnhakemuksen? Ja sitten on ymmärrettävää, että niinku se tuntuma, oikein semmoinen syvällinen tuntuma oman osaamisen kertomiseen katoaa, jos ei ole monen vuoteen ollut missään töissä. Niin siellä helposti on tällaisia, että no, olen ahkera, tunnollinen ja tulen toimeen kaikkien kanssa. Ihan hirveän hyviä piirteitä. Mutta kun mietitään, miten rikas meidän suomen kieli on, niin miten tärkeää, että löytyisi vielä täsmällisemmin, että no, minkälaista se sinun ahkeruus on ja mitä se sinun tunnollisuus oikein tarkoittaa. Ja se on aikaansaavuttanut. Oletko sä käyttänyt sanaa aikaansaava koskaan siinä sun työhakemuksessa? No en ole käyttänyt. Pitäisikö sun nyt seuraavan kerran laittaa se, jos se vielä täsmemmin kuvaa sitä sun ahkeruutta, että sä oot aikaansaava. Ja kuvaile vielä sitä, että no mitä se tarkoittaa, se sinun aikaansaavuus. No se tarkoittaa sitä, että kun mulle annetaan joku tehtävä, niin mä saan sen tosi hyvin suoritettua ja mä uppoudun siihen täydellä innolla. Mahtavaa, kirjoita tuo lause sinne. Että sehän kertoo sinusta paljon enemmän kuin se ahkera. Otapa ne kielet vielä siihen valitsette. Niin tässä niin kun näkee, että teilläkin voi olla erikielisiä asiakkaita siellä, tämä oli oikeastaan se syy, miksi me nämä kortit aikoinaan haluttiin tehdä, oli justiin tämä, että kun ne toistui se CV:ssä, niin ne samat asiat, ja sitten kuitenkin pitäisi erottua siellä jollain tavalla, ja sitten vähän päälyötyy, että no en mä keksi mitään, niin sitten kun on 74 hyvää, positiivista vahvuussanaa,
niin hei, lähdetään miettimään, mitkä on 10 sun vahvuutta täältä, otan ne ja sitten vielä otetaan vielä vaikka 5 sun ydinvahvuutta, ne kaikkein tärkeimmät, niin helppoa tämmöisiä mekaanisia juttuja, mitkä tavallaan pakottaa valitsemaan asioita ja sitten erottumaan sitten sitä kautta myös muista Ja työntekijöistä. noita sanalistoja myös voi ihan netistä ottaa ja niitä hyödyntää ihan Joo, ja yhtä ne on lailla. täälläkin kirjasta Täällä on löytyy. niin hyvä kysymys tuolla Maarialle, että otetaan Oh, tähän väliin toi, koska Maaria kysyy, että kun puhutte profiilin yhteydessä nimenomaan nuorista, ja profiilin tekeminen vaatii paljon itsetuntemusta. Monesti itsetuntemus vahvistuu iän myötä ja asioiden tai arvojen tärkeysjärjestys muuttuukin iän myötä. Oletteko törmänneet tähän? Hirveän hyvä kysymys, jota hyvin usein kysytään. Ja tässä motivaatioprofiilissa teoriassa ajatus on se, että nämä on suhteellisen pysyviä. Toki me ollaan huomattu, että parikin motiivia, perhemotiivi ja hyväksyntä on sellaisia, jotka iän myötä väistämättä jonkun verran muuttuu, mutta että noin 80% se tulos on sama. Ja nyt nuorten kanssa, kun käytetään tätä, niin käytetään nuorten kanssa siinä hetkessä. Eli se hetki, mitä se nuori ajattelee tällä hetkellä, kuinka paljon mulle on merkitystä vaikkapa statusmotiivilla tai hyväksyntämotiivilla, ja se, mitä se nuori sanottaa sillä hetkellä. Ja tiedostetaan se, että jos elämässä tapahtuu, varsinkin jos tapahtuu isoja mullistuksia, kriisejä, jotka väistämättä vaikuttaa meidän arvomaailmaan, niin ne voi joihinkin motiiveihin sitten vaikuttaa niin, että se ei olekaan samassa kohtaa myöhemmin. Mutta tämä on hyvä myös sanottaa sitten nuorelle. Joo. suuruus ja myötätunto tässäkin. Kyllä. Joo. No sitten tuolla on Kirsin kommentti siellä, että AI on myös hyvä apukeino löytää sanottaa. Totta. Mä oon nyt löytänyt tämän ihan tässä viime kuukausina tämän tekoälyn, niin mä kysyn siltä kaiken. Et googletus on jäänyt. Mutta silloin kun se asiakas näkee vaikkapa konkreettisesti jonkun tehtävän kautta, että aivan. Esimerkiksi tänään tehtiin tuommoinen pyramidiharjoitus, missä niin kuin etsittiin sanoja sille, että mikä tälle asiakkaalle on tärkeää nyt, kun hän on jäämässä työttömäksi ja etsii uutta. Niin hän sanoi itse siitä tehtävästä, että tämä oli ihan hirveän hyvä, että mä pystyn hyödyntämään tätä nyt koko ajan, kun mä katson niitä mun tulevia mahdollisuuksia, niin mä pystyn peilaamaan tähän, mitä mä nyt tähän kirjoitin. Että siinä työssä pitää olla haasteita, vaihtelevuutta, kehittymisen ja etenemismahdollisuuksia, ideointia, suunnittelua. Mä en muista, mitä kaikkea siellä oli. Että semmoinen niin kuin kiteytys. Ja silloinhan asiakkaalla on toiveikas olo, kun hän on saanut kirjattua jotakin ja vielä kerrottua toiselle näistä hänen haaveistaan ja toiveistaan. Ja tuossa viimeinen lause oli vielä toi, että päätä tapaaminen toiveikkuuden tila. Ja tämä on yksi sellainen, mitä mä houkutan teitä vielä, niin kuin, että kun teillä on niitä asiakastapaamisia, niin teet tietoisen valinnan siitä, hei, että kun tämä meidän yhteinen aika päättyy, niin että sillä asiakkaalla on toivon kipinöitä takataskussa. Se on se, mikä niin kuin ruokkii eteenpäin. Ja se antaa hänelle semmoisia niin kuin lisää eväitä ottaa omaa toimijuutta vielä enemmän haltuun. Ja se, että me Leenan kanssa tehdään se joskus just välitehtävällä tai mä saatan päättää se, että voi vitsit, mua kyllä kiinnostaa tietää, että jos sä katsot vaikka nämä 5 videota tässä ennen seuraavaa tapaamista, että mitä sä näistä ajattelet, mua kiinnostaa se tietää. Eli jotenkin, että mäkin odotan, että mä odotan sitä seuraavaa tapaamista, koska tällä välillähän tapahtuu jotain. Ja tuodaan sitä tietoisesti ja sanotetaan se toiveikkuus siinä. Kyllä. Minnalla hyvä kommentti tuolla, että kun voi olla niitä vieraita sanoja myös, eli täytyy myös sitä osaamista sanottaa tähän päivään, että vaikkapa tuo resilienssi, niin se on niinku semmoinen sana, mikä ei välttämättä ole kaikille edes tuttu, eikä välttämättä ole olennainenkaan kaikkien työnhakija-asiakkaiden kohdalla, mutta se, kenelle se on niinku tärkeä sana hyödyntää, niin niitähän kannattaa avata. Tässä pienryhmäohjaaja oppassa mulla on täällä semmoisia tehtäviä kanssa, niin täällä on tämmöinen työnhakutaitojen ja työelämätaitojen taulukko, mutta tämäkin on vuodelta 2019 tämä kirja, että en edes muista, että onko täällä resilienssiä mainittu, mutta
täällä on, no on täällä tämmöisiä digitaidot ja tunneäly ja näin, että voi vähän niin kuin niitä sanoja ottaa myös täältä, mitkä voisi olla ehkä tämän päivän työelämän sanoja. Mm. Katson kelloa ja hitään hyvin, 5 minuuttia, pari slaidia. Tämä Joo. on ehkä tämmöinen hittituote, No, mikä tämä on, oli just se, minkä mä teetin tänään. joo, mikä löytyy tästä kirjasta, Oman näköinen elämä. Niin tässä on tämä työelämän pyramidi, joka myös tämä tehtävä pakottaa ihmistä niin kuin huomaamaan ja näkemään ne ydinkohdat, että mitkä on niin kuin sellaiset hänen omassa työelämässään merkitykselliset asiat, mitä hän haluaisi ehdottomasti, että siellä omassa työssä olisi. Ja siinä on hurja litania erilaisia työn ominaisuuksia, ja sitten sieltä lähdetään ekaksi palkkaamaan joka ikinen, mikä kiehtoo ja kiinnostaa, ja tämä tuntuu mulle tärkeältä. Ja sen jälkeen niistä valituista lähdetään karsimaan, että jää vielä 10 jäljelle, ja sitten lähdetään niitä laittamaan vielä tärkeysjärjestykseen, että se kaikkein tärkein olisi tuolla ylimmäisenä. Eli joskus on hyvä tämmöisillä niin kuin tehtävillä just lähteä niin kuin pakottaa sitä ajattelua tiettyyn suuntaan, että se ei ole semmoinen epäselvä, epämääräinen mössö jotain, ja en tiedä en tiedä yhtään mitä haluan, ja tämmöinen puhehan vahvistaa sitä epätoivoa ja epämääräisyyttä ja epäselvyyttä. Mutta sitten kun me saadaan tämä tehtyä, tämä 10 kohta, niin sitten voidaan ollakin, että vau, nyt me tiedetään jo nämä asiat sun elämässä. Ja sieltä lähdetään taas jatkamaan lisäkysymyksiä ja voidaan jatkaa siitä vielä seuraavalla kerrallakin. Niin. Ehkä kaikissa tämmöisissä tehtävissä, harjoituksissa, menetelmissä niin on tärkeää myös, että olet itse tehnyt. Että tiedostat sen, että mitä siitä tehtävästä on mahdollista saada, että niitä kannattaa itsekin tehdä. Ja yksi, mitä esimerkiksi tänään hyödyin viimeksi, oli niinkin jotenkin niin kuin aina toimiva juttu kuin tämä duunikone, kun koululoppuu.fi kautta duunikone, jossa tehtiin asiakkaan kanssa niin kuin se duunikoneen testi, sitaateissa testi, parikymmentä kysymystä, ja sitten se teksti, mikä sieltä tulee. Niin se on niin kuin se, mitä mä hyödynnän sitten monesti, että asiakas oli aivan, että wow, tämä on ihan niin kuin minä, ja tuossa on ihan valmiit lauseet mulle mun CV:hen, ja sitten mä laitoin hänelle sen sähköpostilla menemään sen tekstin. Eli käykääpä tekemässä, jos ette ole pitkilleen tehnyt. Ja tämän asiakkaan tämä testi diagnosoi, että hän on toimelias agentti. Ja hän oli aivan otettu tästä, että se kuvaa mua niin hyvin. Ja sitten mä tietysti kysyin häneltä, että miksi se kuvaa sua niin hyvin. Ja sitten hän kertoi, että kun mä oon just semmoinen, että mä tykkään ratkoa ongelmia ja mä oon tosi touhukas ja toimelias ja eteenpäin menevä. Tadaa, lisää sanoja. Joo, ja oli just hyvä heittäytyä siinä kohtaa vähän tämmöiseksi, niin kuin, voin sanoa, että 2 hyvää ominaisuutta on olla ohjaajana hidas ja tyhmä. Mm. Ja niin tässä kohtaa tarkoitan niillä pelkästään hyvällä ja kaikella ja rakkaudella ja positiivisuudella, että se hidas, että annetaan tilaa hänelle sanottaa niitä, ja ollaan sen verran tyhmiä, että me voidaan kysyä lisää, ja annetaan tilaa vastauksille. Sitten meillä on viimeinen slaidi tässä. Elli vastaa tuohon duunikonehommaan vielä, se kuvailu. Mähän sanon aina asiakkaalle, että mä en edes katso niitä ammattilistoja, koska ne on ihan, ne ei niin kuin jotenkin, sehän antaa kaikki ammatit sieltä. Ja asiakkaat herkästi, varsinkin nuoret, kokee, että no nyt se sanoo, että minusta tulee poliisi, kun he ei ymmärrä sitä, että mitä sinussa olevia ominaisuuksia ehkä on, minkä takia tämä sinulle tarjoaa poliisia. Eli se on niinku tärkeä se teksti siellä nimenomaan. Joka lauseen kohdalla pysähdytään ja kysytään, pitääkö tämä paikkaansa, tulisiko joku esille. Mutta nyt vielä meidän viimeinen slaidi on tässä, muistaakseni, merkityksellisin ohjauksen työkalu olet sinä itse. Eli se on niinku se meidän ydinviesti tässä että jos ajatellaan asiakkaan toimijuuden tukemista ja innostamista, kannustamista, motivoimista, niin kyllähän se lähtee siitä, että miten hänet kohdataan vaikkapa nyt työllisyyspalveluissa. Että jos sun oma asenne on väsynyt ja sä et usko siihen, että se asiakas tulee saamaan töitä, niin ihan taatusti se välittyy sille. Ja silloin me ollaan niin kuin todella takamatkalta. Eli se, että sinä huolehdit, että sun oma sisäinen ohjaus
työkalu on kunnossa, että sun oma asenne on positiivinen, että hei ja ratkaisukeskeinen. Sä et tuo siihen kiirettä, vaan että sä tuot sen läsnäolon siihen. Sä oot huomioinut ulkoiset seikat, että sulla on siihen kohtaan riittävästi sitä aikaa. Se tila toimii, yhteys, toisen näkeminen, kuuleminen. Ja se semmoinen sun ydinajatus on siellä, että hei, tässä käy hyvin. Kyllä tämä tulee tästä ratkeamaan, ja sen voi sanoa. Monesti työllisyyspalveluissa asiantuntijoilla on huolena se, että kun mulla on nämä tietyt byrokratian säädökset, jotka mun on otettava huomioon, niin ne on otettava, mutta ei ne estä silti sitä kohtaamisen tapaa, eikä ne estä sitä, että voi olla innostava ja kannustava. Siellä on tiettyjä raameja, jonka puitteissa on mentävä asiakkaiden kanssa. Mutta nämä on tärkeitä asioita myös pohtia, että mitä ulkoisia ja sisäisiä tekijöitä siellä on, jotka tukee kautta estää sitä kohtaamista. Aina voi palauttaa mieleen nämä kohtaamisen kulmakivet ja sitten myös sen, että ihmiset motivoituu erilaisista asioista ja meillä on niin kuin erilaisia motivaatiorakenteita, eli erilaisilla motivaatiorakenteilla varustettuja ihmisiä vastassamme ja myös se, että mullakin on oma motivaatiorakenne, joka vaikuttaa siihen, kuinka mä katson tätä ihmistä. Se tuo siihen semmoista suvaitsevaisuutta siihen kohtaamiseen. Kyllä. Eikö se ollut siinä ja kellohan on 14.46? Laita se vielä se meidän yhteystiedot siihen. Eli, niin pyytäkää vaan LinkedInissä kaveriksi ja tulkaa seuraamaan mua ja Leenaa siellä, niin voidaan sitten siellä myöskin jatkaa keskustelua. Mutta tässä kohtaa omasta puolestani kiitoksia.